Mikkeli on mieleenpainuva matkakohde, jossa päämajakaupungin vaiheikas historia herää eloon. Kaupungin kiehtovissa kohteissa ja erinomaisissa palveluissa riittää koettavaa. Mikkeliin sijoitettiin toisen maailmansodan aikana Suomen armeijan päämaja kaupungin hyvän sijainnin ja liikenneyhteyksien ansiosta. Aloitamme matkamme Sodan ja rauhan keskus Muistista, jonka modernit näyttelyt osallistavat sinut suomalaisten kokemuksiin sodasta ja rauhasta. Päämajamuseossa voit astua sisään marsalkka Mannerheimin työhuoneeseen. Museo kertoo sodan johtamisesta alkuperäisessä ympäristössä. Molemmat sijaitsevat entisellä Mikkelin keskuskansakoululla, jossa Suomen armeijan korkein johto työskenteli sodan aikana. Voit virkistäytyä Muistin kahvila-ravintola Rauhassa näyttelykierroksen lomassa. Mikkelissä päämajasta muistuttavat kaupungin vaakuna, torilla oleva Mannerheimin patsas sekä monet katujen ja yritysten nimet. Mikkelin rautatieasemalla on Mannerheimin salonkivaunu, jolla marsalkka matkusti pääkaupunkiin ja rintamalle. Salonkivaunu on avoinna yleisölle vuosittain Mannerheimin syntymäpäivänä 4. kesäkuuta. Päämajan osastoja sijaitsi eri puolilla kaupunkia ja lähiseudun kartanoissa. Monet niistä tarjoavat nykyään matkailupalveluja. Voit seurata Mannerheimin jalanjälkiä Mikkelin klubille, jossa marsalkka ruokaili 2 päivässä, yhteensä 1800 kertaa. Sodan aikaisessa asussaan oleva klubi toimii tilausravintolana, jossa voit ruokailla Mannerheimin tapaan. Mikkelin vanha kasarmialue on yksi parhaiten säilyneitä puukasarmialueita Suomessa. Siellä toimiva jalkaväkimuseo esittelee Suomen sotahistoriaa jalkaväen näkökulmasta 1700-luvulta nykypäivään. Sodan aikana silloisessa palokunnan talossa esiintyivät viihdytysjoukot. Nyt siellä toimii Mikkelin teatteri. Kesäteatteria esitetään Naisvuorella, jonka uumeniin louhittiin suojatiloja päämajan toiminnoille. Jatkosodan aikaan luolastossa toimi viestikeskus Lokki. Mikkelin välittömässä läheisyydessä on joukko historiallisia rakennuksia, joissa voit nauttia gourmet-elämyksistä, yöpyä tunnelmallisissa majoituksissa, järjestää kokouksen kartanomiljöössä tai tutustua puutarhoihin ja myymälöihin. Tertin kartanossa toimivat sodan aikana muun muassa tykistökomentajan ja pääintendentin osastot. Kyyhkylän kartano oli sotainvalidien hoitokoti. Siellä toimi päämajan hallinnollisen osaston ja järjestelyosaston toimistoja. Kekkolan kartanon talleissa majailivat rintamalle matkalla olleet hevoset. Sisällä majaansa piti tykistön tarkastaja Nenonen esikuntineen. Kiehtovien kartanokohteiden jatkoksi sopii viehättävä ja monipuolinen Kenkävero, Suomen suurin puupappila. Kenkävero on nykyisin hyvän ruuan, käsitöiden ja puutarhojen ystävien keidas, joka houkuttelee vuosittain noin 160 000 vierailijaa. Ratsuväen miehenä ylipäällikkö Mannerheim halusi ratsastaa päivittäin. Usein retket suuntautuivat Kalevankankaan maastoon, jossa voit nykyäänkin nauttia monipuolisista liikunta- ja urheilumahdollisuuksista. Saimaan stadiumi on täyden palvelun liikunta- ja tapahtuma-areena. Mikkelin ravirata on tunnettu maailman nopeimpana. Musiikkielämyksiä tarjoavat konsertti- ja kongressitalo Mikaeli sekä kesäisin järjestettävät Mikkelin musiikkijuhlat. Päämajahistoria jatkuu Mikkelissä, jossa toimii Suomen puolustusvoimien pääaselajin maavoimien esikunta. Vuodesta 2025 lähtien Mikkelissä toimii Naton maavoimien alaesikunta. Koe Mikkeli, päämajakaupunki Saimaan rannalla. Päämajakaupunki Saimaan rannalla. Mikkeli.